Tervetuloa Raksapodin seuraan. Tänään puhutaan tuoteneuvonnasta. Raksapodi. No niin, täällä sitä ollaan lautalla jälleen kerran. Meillä on tässä vierelläni tommonen mennikäisen vihreissä Raksapodin appari. Mikko Merellä, tervetuloa lähetykseen. Kiitos. Ja täällä juontajakollegani. Onnittelut Jarkko Nyman. Meillä onnistui ekaa kertaa laittaa livenä tämä niinku laitteiden kautta toi meidän tunnari. Ei tarvitse jälkeenpäin sitten editoida. Eli teknologia ihmelapsi. Jarkko Nyman, tervetuloa. Kiitos. Tänään tosiaan puhutaan tuoteneuvonnasta, Saint-Gobainin tuoteneuvonnasta. Meillä on yksi jakso aikaisemminkin aiheesta. En muista jaksonumeroa, mutta voitte käydä sieltä katselemassa. Ja nyt vähän päivitetään tuoteneuvona tilannetta, missä mennään tänään, ja siksi meillä onkin aivan uusi tuoteneuvoja täällä. Saint-Gobainin tuoteneuvona asiantuntija Tero Hannula, tervetuloa. Kiitos. Mahtava, kun pääsit mukaan. Ja tuossa sanoit aikaisemmin, että ihan Tampereelta asti vaivauduit paikalle. Joo, no sieltä tultiin. Mahtava. Päästään vähän kyseleen tyhymiä, koska eikö sillä tuoteneuvonnasta kysellä tyhymiä? Niitäkin Kyllä, joskus näin tulee. Ja sitten perinteisesti meillä on aina alkaa, kun tulee uusi vieras, niin aluksi kuumotetaan sitten sillä, että Tero, että kerro, mikä sun suhde rakennusalaan on? Miten olet päätynyt noihin hommiin, missä olet nyt? No joo, kyllä se on ollut semmoinen kiinnostus siihen aihealueeseen. Se on tuntunut jotenkin merkitykselliseltä työltä alusta pitää, ja kun siinä sitten väkisinkin tulee tehtyä jotain näkyvää tai purettavaa, joka toivottavasti semmoista, mikä säilyy pidempään, mutta olen ollut ensin ihan siinä suorittavalla puolella puhtaasti tonne 40 ikävuoteen ihan koko työelämän sieltä alta parikymppisestä ja muurarin töitä tehnyt ja ollut kyllä tämän nykyisen työnantajan kanssa tekemisissä melkein sen koko työikäni erilaisten henkilöiden sieltä. Mutta sitten silloin 40-vuotiaana sitten siirryin tämän Saint-Gobainin taikka sen edeltäjän palvelukseen. Muurarihommat on aika raskata hommia kuitenkin niin loppupeleissä. Joo, kyllä sieltä sitten tietynlaiset nivelvammat aina aikaiseksi saa. Joo, isä on kanssa muurari, niin kyllä sillä polvet oli aika kovilla, mutta kyllä se sinnitteli eläkeikään asti. Mutta ei ollut Oulussa tuoteneuvontaa, minne olisi voinut mennä pakoon pakkasia. Joo. Miten sä oot sitten tähän tuoteneuvojaksi päätynyt? No joo, mä olin siinä tämän tyyppisten töiden, eli siinä muuraritöiden aikana tein tälle yritykselle tämmöisiä, missä paljon testataan tuotteita, vaikkapa muurattuja rakenteita, niiden äänen eristävyyttä tai äänitaso-lukuja tuolla VTT:llä, ja sitten tehtiin savupiippuja, tulisioja, semmoisia tuonne testilaitoksiin. Ja siellä oli isossa roolissa semmoinen mun tämmöinen oppimestari Salmelan Eka. Aina teetti sitten näitä töitä. Hän oli silloin työneuvoja, kohan se olisi ollut, mutta voimakkaasti tässä yrityksen tuotekehityksessä mukana. Ja sitten niitä testirakenteita Eka pyysi aina sitten silloin tällöin minuakin tekee. Ja sitä kautta oikeastaan tämmöiseen niin kuin vähän syvempään tuotepuoleen, niin no, se oli mielenkiintoista. No niin, ja sitten kun nyt on perattu vähän niin kuin heti alkuun tätä henkilöhistoriaa, niin sitten tässä kun mietittiin myös tätä itse jakson myöskin nimeä ja tuoteneuvontaa, ja rakkaalla lapsella on monta nimeä, ja sitten ihmiset käyttää eri nimetystä, niin yksi mikä tuli myöskin, että joka olisi varmaan hyvä käydä läpi, että teillä on erikseen suunnittelupalvelu, ja siinä on tuoteneuvonta ja suunnittelupalvelus, niissä on selkeä ero, niin haluatko sä, Tero, tämän avata tässä niin kuin heti kärkeen? No joo, no ihan karkeasti niin, että yleensä ihan suunnittelijoiden asiat, heidän tulisi jostain tietää, ottaa yhteyttä tuonne meidän suunnittelijapalveluun, mutta toisaalta suunnittelijoillakin on semmoisia puhtaasti tuotevalintoihin liittyviä
tai saattavat etsiä jotain tietoa, eivätkä löydä sitä meidän sivuilta, tai jostain me opastetaan sitten löytämään ne oikeat materiaalit, dokumentit. Se on aika iso viidakko ne meidänkin nettisivut, ja siellä on todella paljon tietoa. Sen tyyppisissä pystytään heti auttamaan, mutta sitten ihan tämmöisiin rakennesuunnitteluun liittyvissä asioissa, niin ohjaamme suunnittelijat sitten sinne suunnittelijapalvelun pakeille. Saint-Gobainilla on, kuinka paljon niillä on eri tuotteita tarjolla? Teidän listiin ei varmaan kuulu ihan kaikki. No, tai pitäisi kuulua. No, joo, tuoteneuvontaan kuuluu Isover rakennuseristeet ja Kyprok tuotteet oikeastaan mitään pois lukematta, ja sitten nämä Weberin tuotteet, ja niitä on tuhansia rivejä. Siellä on eri variaatioita. Totta kai on myös semmoisia niin kuin värivariaatioita, vaikkapa pinnotteissa ja rappauspinnotteissa, laasteissa eri karkeuksia. Että niistä tulee paljon noita rivejä, mutta kyllä siellä on joka brändillä on myös ihan pelkästään satoja tuotteita. Niistä sitten eri vahvuuksia eri pinnotteilla ja tämän tyyppisiä. Jos ajattelee tuommoista sitten keskivertosoittajaa, niin kiinnostaa niin nykypäivänä, koska nykyyhteiskunta on mennyt tosi paljon tämmöiseen tietotekniseen ja ihmiset on puhelimella ja näin, niin onko ihmiset uusavuttomia? Tai että onko mitään tämmöistä kokemusta, että minkälaiset tyypit sinne soittelee? Että onko avuttomuus lisääntynyt joko siinä, että ei viitetä itse ottaa selvää tai ei ole tietoa tai ei osata toteuttaa jotakin? No varmasti siinä toteutuksessa voi olla semmoinen, että ei osata puhua ihan samaa kieltä. Siinä ehkä toi mulla se oma tausta, varmaan siinä vaikuttaa, totta kai yritän juuri sen siltä osa-alueelta auttaakin, mutta pääsääntöisesti ihmiset on tosi kiinnostuneita siitä, mitä he on tekemässä. Joskus ne kysyy toisen puolesta tai sitten he ovat teettämässä ja haluavat varmistaa, onko heidän työmies nyt ihan oikein käsittänyt kaikki tai tekeekö se sutta vai sekundaa nyt sitten. Ja nämä tulee vähän sellainen ovelastikin joskus kysymyksi, mutta pääsääntöisesti ihmiset on valmistautunut ennen kuin he soittaa, ovat saattaneet monesti selata niitä meidän sivuja, ei löydä ihan täysin etsimäänsä, mutta sitten on puhtaasti semmoisia, että lähdetään ihan avoimesti, että nyt se kysyjä sanoo mulle, että kerron nyt sitten kuinka mä tämän teen, että hyvä tulisi. No siinähän tulee sitten heti vähän paineita, ei tässä ihan täysin oppineita vielä olla. Mutta siis toisaalta, toisin sanoen siis teidän täytyy tietää myöskin, ei pelkästään sitä tuotteista, vaan myöskin pitääkö tarvittaessa kertoa jollekin, että otat semmoisen leveämmän lastan tähän käteen, ja sitten tämän lastan tähän, ja sitten sipaset sitä vähän näin, ja sitten levität seinään, että onko se tätä tasoa välillä noin? Joo, on. Ja jos siinä onnistuu auttamaan, niistä tulee kyllä aina parhaat kiitokset, mutta se on vähän haastava sitten ymmärtää se lähtötilanne. Koska toisaalta taas sitten urakoitsijalla voi olla se, että ne ei kehtaa kysyä sitten liian tyhmiä, koska täytyy jotenkin yrittää säilyttää, että kyllähän minä sitten osaan tämän tehdä, että kunhan nyt kerrot vaan tämän. No joo, toi oli oikeastaan ihan hyvä, tai semmoinen mielenkiintoinen tai hyvä pointti, koska tulee aika usein semmoinen soitto nimenomaan urakoitsijalta, että sun ei tarvitse sanoa kuin päivää, ja sen jälkeen se urakoitsija kertoo sen koko homman, ja on tosi tyytyväinen, että tuli hyvät neuvot, vaikka en mä sanonut mitään. Hän kertoi sen koko homman alusta loppuun, ja kun en mä puuttunut siihen, se riitti. Että semmosiakin tulee, eikä ihan harvo. Niin, haetaan vähän vahvistusta omille käsityksille. Vahvistus. Mä oon tehnyt sitä ihan samaa myöskin. Tai siis silleen soittanut, että terve, sitten sanonut, että mikä projekti, mitä mä oon siinä tekemässä, millä tuotteilla, että onko nämä toimivat vai pitäisikö käyttää jotain muita tuotteita. Ne on hyvät. Okei, kiitos, ei mulla muuta. Mutta siis se, että varsinkin kun tekee työmaalla ja on vähän erilaiset olosuhteet ja sitten kun ei ole ihan varma niistä tietyllä tavalla ihan kaikista tuotteista ja asiakkaalle päin ei sitä niinku, sille ei voi mitään semmoista, että tämä on varmaan ehkä oikeat tuotteet. Vaan sitä myöskin käy niin päin, että mahdolliset asiakkaat sitten myöskin taas soittaa sitten ja yhden tapauksen mulla oli, mä kävin yhden väliovien asentamassa tämmöisiä
seinää sisälle tulevia väliovia. Sitten oli samaaikaisesti sitten porukka asentamassa kipsilevyjä seiniin ja sitten katsoi, kun ne nauhoitti sitten niitä seiniä ja laittoi nauhoja sinne, niin ne sekoitteli sinne LR Plussaa ja sillä sitten teki kaikki niin kuin nauhoitukset ja nurkat ja sitten vaan kun tietää, että tosta nyt menee niin kuin joku perseelleen, niin se, että sanoi heidän työjohtajalle sanoi, että nyt on väärä tasoite tuossa, että ei voi tuolla tehdä, että ne tulee halkeamaan ne kaikki saumat. Ja, sanotaan, että suomen kieli muuten niin kuin toimi meidän välillä kyllä hyvin, kun oltiin siellä työmaalla juteltu, mutta sitten siinä vaiheessa se tuli ja sitten vaan sanoin vastaavalle kanssa aiheesta, että tämmöinen juttu nyt tuolla, niin sitten se meni vissiin sen verran pitkälle, että asiakas sitten loppujen lopuksi taisi soittaa tehdä tuoteneuvontaa siitä, että niinku, kestääkö se tai ei, jolloin se meni sitten niinku, kaikki sitten raapien pois tai jotain muuta vastaavaa, mutta kuitenkin se, että kyllä se soittajarepertuaari on varmaan aika iso. On joo. Se monesti hyvin tärkeää olisi tietää sen soittajan rooli siellä heidän projektissaan. Ja se ratkaisee aika paljon siitä, miltä kulmalta lähdet kertomaan. Ja miten otat sen, että et selosta liikaa jollekin urakoitsijalle, jolla on 10 vuosien kokemus. Se on vähän, siitä saattaa hänelle tulla vähän lapsellinen fiilis meikäläisestä. Sitten taas kuluttaja voi kuvailla kokemuksensa, tai tämmöinen tee se itse henkilö saattaa kuvailla kokemuksen vähän ehkä laajemmaksi kuin se onkaan, sitten ei ymmärretä kumminkaan toisiamme. Että kyllä siinä täytyy aika hyvin haistella ja välillä voi joutua kysyä vähän, sillä voi olla vähän tökeröstikin, että kerrokko vielä niin kuin taustasta vähän, että millä kokemuksella olet liikkeellä, että osaa mukautua siihen ja kertoo olennaiset tiedot. Tuo on varmaan niin kuin aika iso kuitenkin se, että taas sille urakoitsijalle niin se joku laastin lämpötila tai jotain tämmöisiä niin kuin yksityiskohtia, minkä lämpöistä vettä pitää olla, kun sinne sekoitetaan ja miten se vaikuttaa se veden lämpötila sit siihen koko prosessiin, niin se välttämättä sille asiakkaalle, se joka muuten vaan kyselee, niin on aika tieto, joka aiheuttaa hänelle vaan enemmän huolta. Niin on. Mitkä on yleisimmät tuotteet, mistä kysellään tällä hetkellä? No, tai ylipäätään? No, siinä mennään aika lailla tämmöisellä niin kuin vuoden aika jaksottain sillä tavalla, että keväällä, kun sitten rakennustyöt ulko-olosuhteissa on mahdollisia ja ylipäänsä lämpötilat kohdillaan, niin se alkaa siitä, että sokkeleita aletaan korjailla, ulkoportaita, autokatosten korroosiovaurioittamia lattioita, betonilattioita ja tämän tällaisia. Niitä lähdetään silloin keväällä korjaamaan. Toki lähdetään tekemään perustuksia vaikka pienille ulkorakennuksille ja isommillekin. Eli sillä semmoisella laastikorjauksella halutaan pinnat siistiksi kesän tulleen. Ja sitten syksyllä, kun alkaa lämpötilat muuttua kylmemmiksi, kysytään sitä, että voiko tehdä näissä lämpötiloissa, tai sitten ylipäänsä soitetaan ja kerrotaan just, että on tekemässä tämmöistä ja tämmöistä ja yöllä on jo pakkasta, niin sitten keskustellaan siitä, että mitä voi tehdä. Sitten toki silloin, kun alkaa sitten ilmat huonontua, niin tehdään sisätöitä, eli paljon märkätiloja, laatotuksia sisällä. Niihin siirrytään silloin syksyllä, vedeneristykset märkätiloihin, tämän tyyppiset. Ja no, talvella sitten, kyllä siinä alkaa sitten sisätöiden myötä tämmöiset levyrakenteet, tietyssä vaiheessa eristäminen. Siinä mennään sillä, että aika pitkälti, että keväällä aletaan taloa tehdä ja se siitä etenee sitten seuraavaa joulua kohde. No, nykyään ei enää, rakennukset on niin monimutkaisia ja vaativia, että ihan jouluksi ei yleensä päästä, mutta
Tai ainakaan moniko seuraavaksi. rakentaja on päässyt jouluksi sitten. Niin, se, että montako vuotta siinä menee, niin, että minkä vuoden jouluna. Niin. No millä ne portaat saa kuntoon, jos on vähän halkeillut ja pala puuttuu nurkasta, niin mitä siihen laitetaan? No kyllä siinä sitten siirrytään, siinä on yleensä aika isossa roolissa on näiden vanhojen vaurioituneiden materiaalinen poistaminen, mikä on se inhottava ja hyvin työläs ja pölysää ja vaatii jo vähän sitten ymmärrystä noiden laitteiden käyttämisestäkin, niin poistetaan sieltä vanhat vaurioituneet betonit ja joskus voidaan todeta, että ne ei ole enää korjauskuntoisia, sitten lähdetään tekemään niin kuin alusta pitäen uutta. Useimmiten tietysti pyritään korjaamaan ja poistetaan vaurioituneet betonit ja käytetään betonin korjaustuotteita ja betonin korjaukseen tarkoitettuja tuotteita, että sitten ne ei välttämättä enää rautakaupan hyllyssä olekaan ja tulee tämmöiset hankintaväylien selvittämisekin eteen sitten asiakkaalle. Mites onko yleensähän sitten ihmiset haluaa niin tuotteet, että se pitäisi olla kuiva heti ja mitä tätäkin pitäisi jälkihoitaa, että kastella 3 päivää. Joo. Ne on ilmeisesti kuitenkin sitten nykyäänkin on vähän enemmän pikatuotteitakin, mutta onko ne sitten välttämättä yhtä hyviä? No joo, se tuotteet voi olla pikatuotteita ja se ei välttämättä tarkoita sitä, että se on esimerkiksi pinnotettavissa kovin nopeasti. Tämmöiset laastipinnat siellä voi olla alustassa, että vaikka meidän se uusi tuote siihen, taikka se asennettava tuote kuivuiskin, niin voi olla, että se alusta ei ole kuiva. Ja sieltä tulee vaikka pinnotuksen aikataulun niin kuin hidastavaa kosteutta märkätilahommissa ja muissa. Ja ihan vaikka ulkoportaissa, että tämmöisethän on yleistynyt kaikenlaiset epoksipinnotteet tai muut maalaustuoteryhmän pinnotteet, jotka vaatii sitten riittävän kuivat alustat ja sen tyyppisiä, että sen ja toi kosteuden mittaaminen ja sen ymmärtäminen on aika monimutkainen, että siihen on ihan ihmiset käynyt aika paljon koulujakin ja se on heillekin vaikeaa ja vaikka on tekniikka-apuna, että miten ymmärretään rakenteiden kosteuskäyttäytyminen, että saatikka sitten kertarakentajalle tai korjaajalle, niin monimutkaisia juttuja. Niin, että lopputulos olisi täydellinen. Niin. Se varmaan seuraavaan kesään pysyy sitten, niin, jos ei ihan loppuun asti mieti. Joo, ja sen takiahan noissa on syytä tässä tämmöisellä tasolla, mitä tuoteneuvonta on, niin yrittää löytää semmoiset hyvällä varmuuskertoimella olevat ratkaisut. Riippumatta siitä, onko se alusta nyt ihan just sitten prikulleen jotain prosenttia kosteutta tai ei. Mites, tuleeko tuoteneuvonnassa niin sanotusti paskaa niskaa koskaan? Joo, kyllä tulee. Ja joskus on semmoinen tilanne, että asiakas on vaikka selvittänyt jonkun kanssa, sillä on jo vastoinkäymisiä alla ja se soittaa jo valmiiksi ihan raivona meille. Ja joskus selviää niin kuin ensimmäisen 10 sekunnin aikana, että tässä ei auta mikään, että se on jo tiloissa ja niin poispäin. Tai sitten monesti se voi olla pettymys, mitä me sanotaan, kun eihän me voida ihan mukailla sitä asiakasta joka kerta, vaan kertoa se, kuinka meidän parhaan tietämyksen mukaan se tuote on asennettava. Että, niin. Vaikka kuin tekisi mieli sanoa, että no pistä sitä nyt sitten vaan sinne. Niin, että ei voi lähteä asiakkaan matkaan siinä mielipidepuolella aina, tai läheskään aina. Onko teillä ollut mitään sillä, jos ajattelee, että tuommoisessa puhelinterapeuttina kun joutuu työskentelemään, onko teillä siis mitään valmennusta tai koulutusta ollut ikään kuin siihen, miten ihmisiä kohdataan, tai onko se ihan vaan ollut sillä kokemuksen kautta itse havainnointia, että Joo. jos sitä on niin pitkään tehnyt? Joo, kyllä kun tämä on lähtökohtaisesti asiakaspalvelutyötä, niin kyllä tähän täytyy olla henkilö, joka soveltuu asiakaspalveluun, ja se kyllä siinä täytyy paljon pystyä kuuntelemaan ja ymmärtämään sen asiakkaan tilannetta ja aika rauhallinen pitäisi olla ja pysyä faktoissa.
Niin, tämä on varmaan, mikä pelastaa myöskin siltä myöhemmältä paskalta sitten. Joo, ja myöntää sitten myös, tai viedä keskustelu sillä tavalla, että jos ei tiedä sitä, niin sitten selvitetään ja katkaistaan se homma sillä kertaa ja tehdään vähän jatkoselvityksiä. Usein pyydän valokuvia, vähän lisätietoja, siinä saa hetkeksi poikki sen tilanteenkin sitten, kun lopetetaan puhelua ja katsotaan välillä sähköpostia ja taas palataan asiaan. Ainahan ei varmaan teiltä löydy niin tuoteperheitä, millä se homma saa ratkaistua. Tuleeko silloin suositeltua kilpailijan tuotteita vai oletteko te sitten kädet pystyssä? Että? Joo, kyllä me autetaan kaikin tavoin, mitä voidaan. Että joskus voi olla tilanne, että vaikkapa tiettyyn kohtaan ei esimerkiksi sovi meidän lasista valmistettu villaeriste. Silloin siihen joudutaan ottamaan jotain vaikkapa kivivillapohjasta, jos meillä ei ole sellaista tuotetta, niin kyllä se kerrotaan Entäs sitten tuommoiset kohteet, jossa on pohjalla vaikka jotain semmoisia tasoitteita, jotka on sitten muiden justiinsa tuoteperheiden niin kuin valmistamia, niin siinäkin siihen pitää olla myös aikamoinen tietotaito tai se, että lähdettekö silti siitä niin kuin neuvomaan, että mitkä eteenpäin, kun pitää tehdä tuntee myös aika hyvin niin sanotusti kilpailijoiden tasoitteet tai eristeet myöskin. Joo. Kyllä siinä joutuu monesti selvitystyötä tekemään, että pystyy neuvoon tai sitten vaan selkeästi sanotaan se osa-alue, mikä liittyy meidän tiedossa oleviin niin kuin ratkaisuihin. Ja tässähän on pitkälti meillä tehdään valmiita ratkaisuja, jotka sitten niin kuin toimitetaan sähköpostina asiakkaalle, jolloin esimerkiksi se alusta, mistä lähdetään, että jos ei ole uudisrakennus, niin se vastuu siinä meidän ratkaisusta lähtee jostain X-pisteestä ja alustalla voi olla vaikka lujuusvaatimus no se on useimmiten lujuus ja olosuhdevaatimukset, niin asiakas ratkaisee sitten tai miettii soveltuuko tämä meidän ratkaisu siihen. Ei oteta nyt liikaa kantaa siihen alustaan vaikkapa. Ja sitten tuolla eristämisen puolella voi ratkaista vaikka paikalliset olosuhteet, että mitkä tuulen suojat ja sellaiset vaikkapa kesämökkirakentaminen versus omakotitalo, nämä ratkaisut, mitä sinne laitetaan, niin no, ne löytyy meiltä ja tulee rakennusmääräyksistä. Ei niihin oikein voi ottaa enempää kantaa kuin mitä niistä löytyy. Et se soveltaminen, siihen voi asiakas monesti pettyä, että me ei juurikaan lähdetä soveltaa, vaan mennään niillä valmiilla rakennusmääräysten mukaisilla ratkaisuilla, jossa vaan on sitten meidän tuotteet. Ja onhan se nyt selvä, kun itsekin tuolla vanhoilla seinillä joskus roikkuu ja miettii, että mitähän ihmettä tämä on tämä materiaali. Joo. Tähän pitäisi saada nyt kuitenkin uusi pinnoite laitettua. Se joskus pienellä riskikertoimella joutuu myöskin mennä. Joo. Joskus, että jos nyt sitten haluaa varmistaa, niin sitten voi laittaa jonkun tartuntapohjamaali siihen läiskien varmuudeksi pintaa ja toivoa, että se pysyy siinä, joka sitten pitää se uuden paikoillaan. Mutta kun on vuosikymmenten ja joskus jopa satojen kuluessa niin ollut jos jonkinnäköistä korjaajaa siinä välissä, saatikka mitä voi tietää, mitä se alkuperäinen materiaali on. Tasoitteista tai siellä voi olla kalkkia tai ihan mitä tahansa, niin kyllä se joskus on vähän jännää touhua. Toistaiseksi pysyy ne kaikki vielä seinillä. Niin, mutta joku 100 vuotta vanha kohde, että siinä on monta kertaa korjattu seinää, mutta sitten kun se ensimmäinen kerros on kalkkia siellä pohjalla ja saa vähän kosteusvaurioita jostain, niin tipahtaa kaikki tasoitteet sieltä betoniseinästä. Niin. No. Joo, kyllä nämä joudutaan huomauttamaan, että tutkittua sen alustan, niin sitten siitä eteenpäin näin. Ja jos se on liian heikko tai usein kysytään, että voiko tämän maalin päälle tehdä, niin sitten se täytyy sanoa, että no
vaikkapa, että useimmat maalit soveltuu, mutta sun pitää testata, pistää tätä tasotetta siihen päälle ja katsot muutaman päivän päästä, jäikö se siihen kiinni, ettei se maali sulannut sieltä alta, niin teet tämmöinen testi ja se vastuu siirtyy tietysti sille asiakkaalle ja sen tutkittavaksi. On ne vaikeita. On niihin sitten muodostunut ihan semmoiset vakiokäytännöt tietysti meillä, että millä mennään. Että ihan hyvin niiden kanssa on pärjätty. On joskus noin katot on varsinkin joskus semmoisia painajaisia aiheuttavia juttuja, että saattaa olla se koko kattopinta irti. Joo. Sillä niin monenkymmenen neliön alueelta ja sitten tämä pitäisi maalata. Ja sitten tietää, että jos tämä lähtisi pökkiin näin, niin se tipahtaisi kokonaan alas sieltä. Sitten kerran kävi sillä lailla, sekin pysyi siellä, mutta mä maalasin sen katon. Sitten iltahämärissä oli jo kotiin lähes, mä katoin, niin se niin kupruili se katto joka puolelta. Mä olin sillä lailla, että tästä tulee painajainen. Tuo niin tulee niskaan toi katto. Joo. Että en mä tänä yönä sille mitään ehdi tekee, että mä katson huomenna. Sitten mä menin sinne, niin se oli aivan tasainen ja kiinteä joka paikassa. Se oli sitten niin kuivuttua imassu sinne. Joo. Ei ole vielä soiteltu perään. Ei ole vielä soiteltu. On sitä jo yli 2 vuotta. No niin. Että saavat soitella. No niin. Mutta on toi yksi on kans näissä, niinku, kun valitsee sen niinku materiaalin, niin tuossa etukäteen käytiin vähän läpi, niin se, että mikä on niinku haasteellinen, se, että mikä on riittävän hyvä. Koska se, että jos asiakkaat kysytään, asiakas haluaa joo, että mikä on paras. Ja sitten se, että sen jälkeen kun asiakkaalle kysyy, että miten sitten tuo hintapolitiikka on halvin. Et se paras ja se, mikä on hinnallisesti halvin, ne hyvin harvoin niin kuin kohtaa myöskään. Ja toinen, mikä on sitten myöskin ollut sitten jossain, kun on ollut vähän erikoisempi kohde, niin ei rautakaupoista ole löytynyt. Onneksi sitten, no itse kun Vantaalla asun ja myöskin Vantaalla on tuosta Weberin varaston, niin pystynyt sitten sieltä sit suoraan sinne etukäteen soittanut ja saanut niinku tilattua tuotteet. Ja firmalla se ainakin on onnistunut niinku hyvin, että saanut ne erikoistuotteet, mutta se, että koska siellä rautakaupassa löytyy ne peruslaastit. Et se on niinku, se on yksi semmoinen aina yhtälö, että mitä joutuu siellä työmaalla painottaa, että mitä tuotteita käyttää, niin se on myös yksi, mistä niinku itsekin soittanut, että asiakas haluaisi tästä parhaan mahdollisen, mutta tämä on budjetti. Niin. Mutta sitä ei osaa ottaa välttämättä huomioon, että kyllähän tavaraa saa, siis semmoistakin tuotetta, mitä ei välttämättä siinä rautakaupan hyllyllä ole, koska se on todella vaihteleva kirjo, että mitä löytyy. Monesti kuvittelisi, että menee tiettyyn kauppaan, että kyllähän täältä nyt tätä löytyy. Jotenkin tämmöinen oletus, että on niin yleinen tuote, niin sitten se onkin aivan hylly, että ei meillä ole sitä ollenkaan hyllyvalikoimassa. Niin, että maksat 80 rahtiin, niin kyllä sitä saadaan. Niin, sitten saat se yhdessäkin, joka muuten maksaa 30. Mutta sekin on melkein halvempi joskus ottaa sitten se tehdään. Sitten niin sen sijaan, että lähdet sitten alat soittelee ja menet jonnekin muualle, että helposti siinä se tunti toista menee sitten aikaa kuitenkin. Ja sitten monesti se on niinku ainut tuote. Että just se saa sokkelipaikkauksista ja tommosissa, niin sitten kun on halunnut, mikä oliko se 410, kun se on se perus, mitä tulee käytettyä, niin sitten taas haluuko lähteä kokeilemaan jotain uutta materiaalia semmoisia, kun nyt vaan pitää saada se korjattua se asiakkaalle se sokkeli siinä samassa, että kyllä se siinä vaiheessa ei ole niin merkitystä, että kuinka paljon se just sillä hetkellä maksaa, kun se pitää saada se yksäkki. Joudutaan kyllä aika usein neuvomaan niiden olosuhteiden, mitä siinä työmaalla on, niin ei vaan sovellu mikään muu kuin vaikka vähän tämmöinen harvinaisempi tuote, niin kyllä siellä saattaa asiakas antaa palautetta sitten hetken päästä, että niin meni rautakauppaan ja eihän tätä siellä ollut, mitä sä neuvoit, että sen olisi pitänyt tilata sitten, niin se on pettymys sitten, kun siihen tulee rahtikuluja päälle, mutta meilläkin on tuhansia riviä tuotteita, niin se on täys mahdottomuus, että rautakaupasta löytyisi ne kaikki valikoimasta. Että siellä on vaan ne perustiheään kiertävät materiaalit ja kaikki muu on toimitusmyyntinä sitten sieltä meidän varastolta. Plus, että pitää olla kaikkia muitakin merkkejä vielä. Niin,
Ei nyt tarvitsisi välttämättä. Niin, että riittäisi pelkästään Niin. niin kuin Saint-Gobainin tuotteet. Joo, kyllä niillä aika pitkälle pärjäisi. Sä sanoit, että sä tunnet paremmin ehkä, tai kun Saint-Gobainillakin on paljon tuotteita, ja niin onko nämä nimenomaan sun vahvuus, nämä Weberin laastit, ja Joo. sä oot niihin niin erikoismies? No joo, se on oma tausta on siellä niin kuin Weber-tuotteiden puolella, ja sitten näihin on tullut sitten opiskeltua ja perehdyttyä, ja jokainen tapaushan opettaa, mitä asiakkaat kysyy myös, ja Isoverin eristeet, ja siellä on muitakin tarvikkeita, ja sitten tämä on tullut tosiaan tutuksi, että niin kuin Kyprok äkkiä mielletään, että no joo, muutama levy tuo rautakaupan hyllyssä, mutta siellä on todella suuri määrä kaikkea tarviketta, on alakattomateriaaleja ja missä on siis metallirankaa ja kiinnikettä ja tärinävaimenninta ja sokkaa ja kaikkea mahdollista ripustinta ja ruuvia ja kiskoja, monensorttisia äänieristykseen liittyviä tuotteita, on todella teknisiä. Se voi tuosta nyt todeta, kun katsoo Kyprok-käsikirjaa, se on semmoinen noin vahva, lähes 600-sivuinen opus, ja siinäkin lienee pintaraapasu sitten. Et tutkimustietoa on paljon, ja toivottavasti osataan asiakkaita ohjata niiden äärelle ja selvittää, että kyllä se siellä on. Ja sitten työmaavariaatiot, vaikkakin kaikki hyvin pitkälti perustuu nykyään niin kuin ennalta testattuihin ratkaisuihin ja näin poispäin, mutta sen tiedon löytäminen, niin siinä on ihan haastetta. Se pitäisikin lukea tämä Kyprok-opus joskus itsekin. Joo. Se olisi varmaan ihan hyödyllistä tietoa. Niin, mutta sitten kun sä luet sen nyt, niin sä luet sen ensi vuonna taas uudestaan, kun siellä päivittyy ja tulee lisää tuotteita, että kyllä se myöskin varmasti jonkin verran niin kuin muuttuu ja tulee lisää tuotteita. Kyllä me silloin joskus käytiin myöskin tuolla Kyprokin tehtaalla. Niin, ja sitten tuolla tuotekehityksen puolella niin käytiin me sielläkin läpi, kun justiinsa oli tullut pieniä muutoksia tuohon näihin plaanoihin. Niin olikin. Jotain lisäaineet siellä oli vähän muuteltu, että tuli niinku taas tää vähemmän sitten päästöjä jotain sen tyyppistä, että oli niinku justiinsa sitä tulossa, että kyllä siinä saa olla niinku hereillä sitten tuosta niinku jo oman tuoteperheen niinku tuotteista, että mitä siihen kuuluu, plus sitten mitä kaikkea muualla, koska pitäähän siinä myös ymmärtää muiden kilpailijoiden rakenteita ja rakennustekniikasta myöskin, jotta niitä pystytään yhdistämään siellä työmailla. Kun on erilaisia vaikka vedeneristyslevyjä, niin niitäkin sitten saatetaan käyttää jonkun muun vedeneristön näitä levyjä, ja sitten siihen tulee, minkä verran tulee sitä Weberin vedeneristettä sitten, ja miten se asennetaan, niin miten sitä niin kuin pysyy niin sanotusti kartalla siitä? No joo, silloin jos on noiden niin kuin muiden valmistajien osia siinä rakenteessa, niin kyllä siinä täytyy nettiä aukaista ja tutkia sieltä, ja hyvin usein on niin, että meillä ei ole testattua tietoa, ja silloin sinne ei suositella joukkoon meidän tuotteita. Että silloin pyritään etsiä semmoista ratkaisua, joka me tunnetaan, joka on meiltä testattu tai meillä testattu toimivaksi. Kyllä se hyvin pitkälle tosiaan menee niin, että me pysytellään kyllä meidän tai niin kuin virallisten tahojen testaamissa ratkaisuissa, jos on meidän tuotteet. Sulla on sen verran kehittynyt tietoa ja taitoa niin vuosien verralla, että pystyisitkö rakentamaan mitä vaan ihan omasta päästä? Joo, varmaan jotenkin pystyisi niin kuin hankkiin sen tiedon sen rakennuksen edetessä, mutta kyllä se, kun on itse tekijätaustainen, niin tämmöinen mielenkiinto ja semmoinen keskittyy tämmöisiin niin kuin rakenteiden lujuuksien arpomiseen ja sen tyyppiseen, että
Noita kyllä nyt sitten osaa soveltaa, mutta sitten ne semmoiset, millä oikeasti katsotaan, että rakennukset pysyy pystyssä ja on oikea naula ja oikea puutavara ja oikea tiili ja laasti, niin tavallaan ne semmoiset laskennalliset asiat, niin joo, kyllä niissä apua tarvitaan. Että tuleeko siis tämmöisiä tenkkapoo-tilanteita, että täytyy nostaa kädet pystyyn, vai onko aina sanonut, että palataanpa 5 minuutin päästä asiaan? No kyllä meillä talosta löytyy, ei taida semmoista rakentamiseen liittyvää, nyt tämmöiseen niin kuin talon rakentamiseen liittyvää asiaa, että etteikö löytyisi tietoa, että sitten on muunlaisia kohteita toki, infrarakentamista ja sen tyyppistä, niin niissä varmaan on. Että tavallaan voitaisiin siellä tarvia meidän valmistamia tuotteita, mutta se rakentamisen osa-alue on outo, taikka ei kuulu meidän. Tyhmiä kysymyksiä ei vissiin ole. Tai monestihan sitä, kun miettii sitä, että soittaisi johonkin asiakaspalveluun, tuoteneuvontaa, olisi mitä tahansa, niin sehän on se jokunnäköinen kynnys aina. Sehän pitäisi olla tosi matala, koska todennäköisyys, että hommat kusee, niin on paljon pienempi, jos ottaa yhteyttä. Plus ne säästää aikaa, ja sitähän pitäisi niin heittäytyä vähän tyhmemmäksi kuin on. Ehkä silloin, että se tulisi se asia niin mahdollisimman laajasti kysyttyä. Koska se sitten vaikka tuotteita tai verotusta tai mitä tahansa, niin sitä vartenhan ne ihmiset on siellä töissä. Siellä on todennäköisesti ihmisiä, ketkä tietää paremmin kuin sinä. Kyllä, että se lähtökohta siitä, että no totta kai, mä en tiedä miten se on, onko se, totta kai nyt on jonkin verran rakentamisessa on niin kuin hiljaisempaa, että onko se, jos ei sitä nyt oteta huomioon, sitä niin kuin hiljenemistä sen rakentamisen osalta, mutta onko se niin kuin just se soittojen määrät kasvanut vai vähentynyt sitä, että kun sä sanoit just, että osa porukasta on sitä, että soittaa just niin kuin mun kaltaisia, että haluan varmistaa sen, että tietty rakenne toimii tietyssä paikassa, koska ei ole välttämättä semmoiseen kohteeseen laittanut tai sitten joku terassin puolella, että se vaikka menee niin kuin talvella niin kuin myöskin jäähän, että okei, että siellä ei se perus 3 tonnin satane enää käykään, niin sitten saa niin kuin varmistukset niihin tuotteille, koska se, että monesti sitä itsekin pyrkii tekemään jonkinlaista sitä työtä etukäteen, ja varsinkin siinä vaiheessa, kun on laskenut sitä keikkaa, että on tarjonnut asiakkaalle, että tähän hintaa tämä nyt tehdään, niin sitten se ennen kuin itse aloitetaan työ, niin sitten se vasta tuleekin kalliiksi se keikka itselle, että jos siellä tehdään se 2 kertaa. Ja oliko tuossa joku kysymys? Ei, mutta siis tuohon just liittyen, että se, että minkälaiset ihmiset soittaa, että itsekin on ollut monesti soittamassa ihan vaan sillä, että siellä toisessa linjan päässä sanotaan, että kyllä näin on, tai sitten taas toisinpäin, että ei toimi nyt sulla ulkotila, että toi lasti tohon, niin homma ok. Okay. Minkälaisia soittajamääriä siellä on sitten, kuinka kiireisiä päiviä ne on? No, tai löysiä? Montako pannua se nähtiin kahvia Joo, kyllä siinä kahvia pystyy onneksi juomaan siinä lomassa, käsittämättömiä määriä, mutta kyllä siinä vuoden ajat menee niin, että kyllä meillä talvella tuo joulu on semmoinen tietynlainen vedenjakaja vuodenvaihde, että siinä on ihmisiä paljon lomilla sieltä työpaikoiltansa. Ja suunnittelijat varmaan istuu aika paljon tasaisen ja toimistoissansa, mutta talvella on hiljaisempaa heti kevään, kun se rakentamisen valmistelukin jo alkaa, että pikkusen alkaa aurinko pilkottaa, niin kyllä puhelin alkaa soimaan ihan eri tahtiin. Ja onhan meillä totta kai tilastot olemassa sitten näistä puhelumääristä, mutta vuositasolla ollaan ymmärtääkseni oltu siellä 15-20 000 puhelun määrissä. Ja nyt kun rakentaminen hiljentyi vuonna 2024 aika totaalisesti, niin meillä se vuosi 2024 tarkoitti
puhelujen määrässä tuommoista 5-6% pudotusta aiempaan vuoteen 2023. Ja nyt ihan viime hetkien määriä, niin nyt tuntuu siltä, että tämä joulun aika mennyt niin on entistäkin hiljaisempi ollut. Et kuluttajat, olisin olettanut, että vähän enemmän olisi tässä joulunakin, taikka siis tämän vuodenvaihteen tiellä soitellut, mutta on siltäkin saralta ollut hiljasta. Yleensä on niin, että kun ammattilaisten urakoitsijat tai rakennusliikkeen edustajat hiljenee, niin sieltä sitten tämmöiset pikku remonttia tekevät kuluttajat korvaa sen. Nyt on pikkusen kautta linjaa hiljentynyt. On se kyllä kieltämättä aika pienesti hiljentynyt, jos se on just se 6%. Että kyllä se rakentaminen on ainakin niin kuin 50% tullut alaspäin vähintään. Niin se, että eli tarkoittaa sitä, että niin kuin Nyman tuossa totesi, että ihmisten pitäisi enemmän selvittää. Eli kyllä niin kuin soittaa ainakin. Tai suhteessa sitten, onko siellä sitten erilaisia kavereita tällä hetkellä töissä? Niin. Joo, ne tietää jo kaikki sillä meidän tuotteista. Tämä pitää alkaa soittaa perään, että niitä soittelit tuossa pari vuotta sitten, että ihan lähi soittelee. Niin, se. Miten kyllä kävi? Kuinka kävi? Miten, tuosta tuli mieleen, että minkä verran sitten, kun te neuvotte niitä, niin kuinka paljon te jälkeenpäin saatte niin kuin kuulla sille, että miten ne projektit sitten meni? Saako kiitosta? Niin. Joo, sillain tulee kiitosta. No monesti se kiitos tulee, joka ehkä mukavimmalta tietysti tuntuukin, niin se tulee niin kuin siinä puhelun päätteeksi. Ja eihän se riippuu ihan minkälainen asia. Joku yksinkertaisesti vaan löytää sen tuotteen, mitä on pähkälöinyt, ja se on nopeasti selvitetty, mutta sitten voi olla joku semmoinen isompi kokonaisuus, missä selvitetään työtavat ja tuotteet. Mutta siis se on mukavinta, kun se tulee tietysti heti, ja sä oikein huomaat siitä tunnetilasta, että joku sai apua. Mutta sitten meiltä lähtee yhteydenottojen perään sitten kysely. Ja niistä kyselyistä sitten aina välillä tulee tämä palaute. Ja siinä sä voit arvioida sen 1–10 ja sitten pistää vapaata tekstiäkin siihen. No aika harvoin, en tiedä sitten viekö joku suodatinne meiltä pois, mutta aika harvoin tulee ihan lokaa. Että pääsääntöisesti semmoiset jaksaa antaa palautetta, jotka kiittää. Joo, näin se tahtoo olla. Joo. Tai ylipäätään ketkä jaksaa vastata noihin, koska niin. Se on aika, soitti minne tahansa tai vastasi mihin tahansa sähköpostiin. Se aina kilahtaa saman tien, että vastaisitko tähän lyhyen kyselyyn. Joo, että se joskus tulee näitä, että meiltä lähtee se palautekysely ennen kuin mä oon ehtinyt vastaan. Semmoinen on, että on esiintynyt useamman kerran, että että muuten ihan kiva että mitenkä tämä Tero palveli sinua, että joo, muuten ihan hyvin, mutta ei se ole vielä vastannut. No joo, eli silloin on kyseessä semmoinen, että lähdetään selvittämään asiaa. Joo. Ja siihen palataan, on vaikka viikonloppu välissä. Niin. Et perjantai-iltapäivällä soittaa ja mun pitää kysyä kollegalta tai joltain viisaalta, että mitäs tämä homma nyt meneekään, ja vastaan sitten vaikka maanantaina iltapäivällä, niin siinä välissä on ehtinyt mennä jo palautekysely. Sitten tuossa, oliko tämä nyt, että mitä Tikkurila Teknoksen IF, kun sä sanoit tuossa ennen LF, niin toi kans yksi, mikä siis mulle tuli, siis mä opin tässä ennen tätä jakson tekoa, että ne on myös tuotteet, jotka sitten Weber valmistaa, eikö näin? Niin, Saint-Gobain. Niin, tai Saint-Gobainin tehdas Ruotsissa. Niin. Joo. Niin sitten just se on hyvä se, että kun aika paljon on tämmöisiä justiinsa, että valmistetaan toisten tuotteita ja muita, niin siihen tämmöinen välikevennyksenä, kun mulla on aika monessa videossa, kun käytän Weberin tuotteita, niin sitten on joskus tullut palautetta vaan silleen, että minä en tuommoista kuraa laita seinään, että käytän vain Tikkurilla ja Teknoksen näitä tuotteita, niin ai vitsi, kun olisi tämän tiennyt silloin, kun tämmöistä kommenttia on tullut, että joo,
sama firma valmistaa, mutta se, että noissakin noi tuoteperheet just kertoo kanssa, että kuinka isot ne on, koska sitten tehdään tietyllä tavalla myöskin, on nekin jonkin tasoisia kilpailijoita kuitenkin siellä rakennuspuolella, että tehdään niinku kilpailijoiden tuotteita myös. Tämähän pätee melkein millä tuotealueella tahansa, että raksaimurit tehdään melkein kaikki samalla tehtaalla. Lyö erivärinen kuori päälle sitten, tulee ulos. Toi taitaa kyllä olla semmoinen erittäin harvinainen esimerkki tämä näiden valmistasoitteiden valmistaminen, että Saint-Gobain ei oikeastaan, se ei juurikaan valmista niin kuin kilpailijoiden tai siis ylipäänsä muiden edustajien niin kuin tuotemerkeille. Se lienee jopa firman periaatteissa erikseen mainittu, että niin ei toimita, mutta tolle on varmasti pitkät juuret sieltä jostain vuosikymmenten takaa, että näiden purkkitasoitteiden valmistaminen on keskittynyt Pohjoismaissa tuommoinen suurin piirtein yhteen paikkaan ja se on ollut olosuhteiden pakko. Niin, kustannustehokasta kuitenkin. Joo. Siis siinä mielessä on varmasti sitä otettu huomioon, kun eihän noita kipsilevytehtäitäkaan ihan niin kuin joka niin kuin puolella Suomea ole, että se ei ole hirveän kannattavaa. Joo, se on ja meilläkin on nyt, sanotaan, että Suomessa rakentaminen on sillä tasolla, että meidän Kyprokin Kirkkonummen tehtaalla pystyttäisiin helposti tekemään kaikki Suomessa tarvittavat kipsilevyt vissiin 3-kertaisesti suurin piirtein, että pistettäisiin vaan tehdä. Tehtaalta löytyy kyllä kapasiteettia. Mutta eikö se taas onneksi niin päin, että vissiin niin kuin muissa Euroopan maissa ei ihan niin matalalla se rakentaminen on mennyt, niin kyllä sitä menee myös Suomessa sitten ulkomaillekin. Joo. Et suhteessa enemmän mitä nyt Suomessa tehdään. Joo, kyllä. Mites onko Nymanilla vielä jotain Minulla on listassa? Oma kova levy tyhjänä. Onko Terolla vielä jotakin? Mitä haluat lisätä? No ehkä semmoinen. Tässä aika paljon keskusteltiin tuolta niin tuonne Weberiin liittyvistä tuotteista ja sitä tietysti tässä tuoteneuvonnassa haluaa korostaa, että me mennään näillä Isover-rakennuseristeet ja Kyprok-tuotteet ja Weber on sitten kolmantena. Kaikkia näitä tämä meidän tuoteneuvonta käsittelee ja neuvoo. Hyvä. Ja rohkeasti sitten vaan, jos joku miettii, että sopiiko se johonkin, niin soittaa. Sitä varten se palvelu on olemassa. Sitä varten olemme. Juuri näin. Eipä mitään. Mikä kamera sulla on sillä päällä? Me laitetaan toi kamera. Tästäpä saatiin taas tuhtiannus rohkaisua sinne, että puhelin kouraa ja puhelingammat laulaa. Miten se Katri Helena laulaa? Sä oot seuraan vanha kuppeja, että sä tiedät. Niin, no minähän se kyllä tiedän. Ei mitään. Kiitos Tero paljon vierailusta. Kiitos. Ja kiitos Saint-Gobain ja kiitos kuuntelijat. Laittakaa sieltä tilausnappia eri palveluista, mistä sitten kuuntelette tai katselette. Ja me näemme taas ensi kerralla. Se on moro. Morjens. Moro. Raksapodi.